Hyvät ja rakkaat ihmiset, tänään Aken kitarakoulussa puhumme rock-imagosta. Ja suuresta suosiostamme huolimatta me teemme sen tyylillä. Rock-imago on rockarin tärkein, kaikista tärkein ominaisuus. Rock-imagossa tiivistyy sekä ylenpalttinen typeryys että ylitsevuotava mahtavuus. Rock-imago on juuri se kyseinen asia, joka saa naisen riisuuntumaan puolessa sekunnissa. Kenraali, ole hyvä. Rock-imagossa tärkeintä on ulkoisen rumuuden peittäminen. Ja toinen yhtä tärkeä asia rockarin imagossa on itse kitara. Tuokaa kitarani! Kiitos.